Niin, tämmöstä homma. Mä aion ehkä ottaa testoja bolta, kun aamulla, kun mä herään, puhelin soi 5. Mulla on kylmä, mä en pysty nousee. Ei se oo nostamista ja laskemista niinku töissä, ei vaan se, mut esim. Muut, ne ota hellusti, vaikka ei ne treena. Niin ne nukkuu 2 tai 3. Herää 5 tai 6. Täys energinen. Ja kun se herää, kun puhelin soi, niin kun se on siinä, kun se puhelin soi, se on herää. Se ehti nousee ja laita vaatteet päälle ja tuu tänne. Ei mulla tarvii joku tunti, että mä herään täys. Vaikka mä nukun paljon enemmän. Ja mulla on kylmä ja sillä, niin ehkä mä alan sen ottaa. Tai niitä oikeastaan. Katsotaan.